tieteelliseltä nimeltään nuuhkiva söpöläinen. Nuuhku on vanhoissa boreaalisissa metsissä asuva, ravintoverkon huipulla oleva petoeläinlaji. Mystiset nuuhkut ovat harvinaisia, suloisia, kaikkien sydämet valloittavia, karvaisia otuksia. Jo muinaiset suomalaiset kuvasivat kalliomaalauksissaan nuuhkut arvovaltaisina metsien kuninkaina. Nuuhkut ovat sopeutuneet arktisiin olosuhteisiin. Niiden paksu turkki suojaa tuulelta ja pakkaselta. Myös tassuissa on karvaeriste. Leveät anturat mahdollistavat nopean etenemisen paksussakin hangessa, ja nuuhku voikin juosta saaliin perässä jopa 60 kilometrin tuntivauhtia. Nuuhkujen korvat ovat isot ja aerodynaamiset. Hampaat soveltuvat saaliin raateluun. Silmät ovat sopeutuneet niin pimeisiin öihin kuin hohtavan kirkkaisiin hankimaisemiin. Nenä voi haistaa saaliin 10 kilometrien päästä. Luonteeltaan nuuhkut ovat hyvin leikkisiä. Erityisesti kepit ovat niiden mieleen. Jos keppejä ei ole saatavilla, nuuhku kaivaa sellaisen usein itse, vaikkapa pajuusta tai katajasta. Kuvausryhmä on etsinyt nuuhkuja Keski-Suomessa nyt 2 viikkoa. Nuuhkuja on etsitty monenlaisista metsistä, pelloilta ja järviltä. Olosuhteet ovat olleet haastavat. Vielä yksikään nuuhku ei ole näyttäytynyt. Kuvausryhmän mukana on harvinaisiin lajeihin perehtynyt mystisen eliötieteen tohtori Anita Smart. Nuuhku on tämmöinen mystinen laji. Se mystisyys tulee siitä, että siihen harvoin törmää tuolla metsässä. Mutta kun törmää, niin se on kyllä sitten tosi iloinen ja leikkisä ja kyllä noutaa kepit ja antaa pusunkin poskelle. Viimein maastosta löytyy tuoreita täysikasvuisen nuuhkun jälkiä. Tassun jäljet ovat pyöreät ja noin 5-7 senttiä pitkät. Jossain on nuuhku lähistöllä. Nuuhku näyttäytyy hetken päästä kuusikossa. Tämä yksilö on selkeästi erityisen leikkisä ja utelias. Nuuhku alkaa saman tien johdattaa kuvausryhmää syvemmälle metsään.